niin poika. Nyt on takki täynnä ja kohta 24 kerta sitten pyöritään Ossua ympäri, että siihen rataatko ei mitään tekemistä keksit, että... Niin, pitäis nyt jotain keksiä kuitenkin. Pitäisikö jotain keksiä, että ei muutko lähteä ojelle kuppoita. Onks sulla mitään? Mitä? Onks sulla mitään ideoita? Vois tehdä jotain hauskaa tänne. Mitä tässä? Mä voitais tehdä joku esim... oma komediasarjatyyli tästä sillalla tästä videoita, tätä... Perhana niinku joku Jukista. Oot sä kattonut Jukista eli subteereita? Oo, mä olen. Ketonen ja Myllyrinne. Se onhan vitulla sarja. Voitais tehdä joku oma sketsisarja. Joo. Me voitais olla niinku 2 pöljää siinä. Pyörittäis ympäri kaupunkia ja tehtäis kaikkea. Joo, sen nimi vois olla vaikka Hassut hemmat. Vai vai! Kierrä auto! Go! Eikö Ei, toi on kyllä loppu. Ei niin, paita poita edessä oleva auto. Sä kiersit Veijan auto.